citizens must immediately leave the nearest evacuation base. Wear a respirator or a gas mask if you have one. Avoid all contact with the infected. They can be identified by large boils and sores in the skin, especially in the face. Good luck. Yeah. Siviilejä tulossa. Tarkkailkaa kantajia. Tilanne hallinnassa, metsästäjät paikalla. Toinen vaihe on valmiina alkamaan. Ja sinä, Kivimaa, johdat sitä. Osa väestöstä luokitellaan kantajiksi. He voivat kuljettaa virusta vuosikausia kehossaan kuolematta. Me olemme metsästäjiä. Meidän tehtävä on etsiä ja poistaa kantajat uudelleenasutuksen tieltä. Mä opetan teille kahdelle kaiken, mitä teidän pitää tietää. Mut minkä takia mut on määrätty tähän? Mä oon koodaaja eikä mikään sotilas. Hyvin se menee. Tähtäät ja ammut. Kuulin taas huumekaanikoilta. Kertovat, että Kivimaa on tehnyt tätä hommaa ensimmäisestä päivästä lähtien. Jotkut puhuu jopa, että 300 on tapettu. Viikkokausi ulkoon täältä linnakkeista. Ei se kyllä vaikuta kovin terveeltä. No niin, kertoi tossa, että sen vaimo olisi ollut ensimmäinen kantaja. Kivimaa tappoi sen. Opit vielä tekemään kompromisseja. Jokainen oppii. Tai kuolee. Tää ei oo mikään tauti. Tää on biologinen ase. Paskapuolta. On todisteet. Kätesi ovat veressä. Kuvitteletko sinä onnistuvasi tässä? Ne eivät ikinä pääse läpi. Varikolta on kannunut räjähteitä ja virusnäytteitä. Sä voit olla ehkä immuuni tolle, mikä riehuu tuolla ulkona, mutta et tälle. Ei! Ei! Sun vaimos on elossa!